Tervehdys ja tervetuloa populaarikuriositeetin pariin. Tervetuloa osuuteen Laiska Jaakon lukuvinkit. Kuinka monta Conan Barbari-sarjakuvaa minun tulee lukea? Tätä kysymystä lähdin pohtimaan. Haluaisin perehtyä Conan Barbarin hahmoon, mutta koska olen hyvin laiska ihminen, en missään nimessä aio lukea turhaan järkeleitä, jotka ovat myös tiiviimmässä tai kevyemmässä muodossa, kuten vaikka nyt sarjakuvan, elokuvan tai antologian muodossa. Onneksi Wikipedia tietää kertoa, että Conanin luoja Robert T. Howard kirjoitti yhteensä 26 Conan tarinaa, mukaan lukien keskeneräiseksi jääneitä tekstejä ja katkelmia sekä runoja. No, jos jätetään vaikka ne runot ja keskeneräiset tarinat pois nyt aluksi. Suomeksi on julkaissut mitä ilmeisemmin 17 Howardin Conan tarinaa, ja Conan kirjoja on ilmestynyt suomeksi 4. Niistä yksi kattaa yhden tarinan ja loput ovat antologioita. Voin suhteellisen helposti ohittaa runot, kun niitä tulee vastaan. Mutta missä ne loput 9 tarinaa ovat? Kuinka monta niistä on kesken? Minkä takia tätä ei kerrota missään? Eli siis osa Howardin Conan tarinoista on julkaistu sarjakuvina. Jaa. Pitkän googletuksen jälkeen päädyin tulokseen, että on lähes mahdotonta lukea Conanin seikkailuja muissa kuin alkuperäisessä muodossa, jos haluaa lukea vain Howardin Conanit. Samaa ei voi sanoa esimerkiksi Edgar Rice Burroughsin Tarzaneista, josta ensimmäiset 11 Ross Manning on kääntänyt sarjakuvamuotoon ja jotka Like on koonnut 2 hienoon pehmeäkantiseen julkaisuun. Laiskuuttani ei kunnioiteta pätkääkään. Tämä on vääryys. Lukikaa Ross Manningin Tarzania, älkääkä mitään Conania. Ihme heipo se Conan muutenkin. Katsokaa Miliuksen Conan Barbari elokuva. Sitä paitsi Tarzan voittaisi Conan Barbarin tappelussa ihan milloin vaan.